All right, we are at Koroma today. We were camping by the lake, which was already frozen. Mika is taking a snowy ride. It's 27th of May. Oh, it's pretty snowy thing today. But this is so great. This is how summer starts in Finland. Arvasin. No niin, miten se meni? Ihan jees. Mä täällä selvin. Joo. Oli se aika huikeeta. Vieläkin hakkaa sydäällä kuuluna. Sitten kun erilaisella pyörällä. Mutta sulle ei vissiin sen pyörän kastu sitä, että meinaa kaatua. Joo. Okei, eli nyt me lähdetään sitten seuraavaan matkaan. Ja... Nee. Sä voit katsoa ihan ylöskin päin. Okei, lähdetäänpä ja... Okei, hei vaan.